Moro. Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Mikä tahansa hetki on paras aika erota järjestäytyneestä uskonnollisesta liikkeestä, mutta eromalla ennen vuoden vaihdetta mä saat bonukseen, eli vältyt ensi vuoden kirkollisverolta. Tää tarjous on voimassa aina kunkin vuoden viimeisen päivään asti. Jo 2000 euron kuukausituloilla nämä maksat kirkolle karkeasti arvioiden 200-400 euroa vuodessa. Merkittävä rahasumman säästäminen on tietysti se ilmiselvin syy, mutta mitä muuta hyötyä kirkosta eroamisessa mahtaisi sitten olla? Asiaa voidaan lähestyä analogian kautta. Kuvittele Suomi, jonka julkisrahoitteisissa kouluissa opetettaisiin saatanan palvontaa oppiaineena. Vanhempiensa saatana seurakuntaan liittämät alakoululaiset olis velvoitettuja käymään 6 tuntia viikossa läpi saatanan palvonnan oppirakennelmaa ja historiaa. Perjantai-aamuisin pildit vietäs koulun liikuntasaliin aamun avaukseen kuulemaan paikallisesta seurakunnasta tulleen noidan tai nekromanserin ilosanomaa saatanan ylivertaisuudesta. Yläkouluissa ja lukioissa keskusradiosta kuulus Luciferin ylipapin tai Maguksen tulkintoja mustaan raamattuun kätketyistä viisauksista. Juhlapäivisin lapset vietäs mustaan temppelin tai uhrilehtoon kuuntelemaan myyttejä valontuojasta, ylistämään saatanaa sekä laulamaan ylistyslauluja Herrallemme perkeleen. Opetushallituksen avulla peruskouluihin lanseerottas sielunvihollisvisa, jonka myötä äidinkielen tunneilla kirjoitettas runoja perkeleestä, kuvaamataidossa piirrettäs kuvia demonien riivaamista sieluista ikuisessa kadotuksessa ja liikuntatunnilla harjoiteltas vuohiaskellusta black metallin tahtiin. Ensimmäisistä kesätöistään lähtien lapset ja nuoret olis velvollisia tilittämään saatanan seurakunnalle veroja, joilla maksettais ammattisaatanan palvojille leveä elämä. Nää voit vapaasti vaihtaa tässä ajatusleikissä saatanan palvonnan tilalle minkä tahansa aatteen tai uskonnon. Kokeilkaa kuvitella Suomea, jossa lapset alistettais samanlaiselle aivopesulle vaikkapa kommunismin, islamin, kokoomuslaisuuden, kapitalismin tai vaikka rokotusvastaisuuden suhteen. Kirkkolaitoksella on myös lakiin kirjattuja erityisoikeuksia, joita sillä ei tulisi olla. Esimerkiksi vastasyntynyt lapsi voidaan liittää kirkon juridiseksi jäseneksi vanhempien päätöksellä, jonka seurauksena lapsi on lain mukaan velvoitettu maksamaan kirkolle veroja ja osallistumaan peruskoulussa aatteellisen opetuksen. Ees lasten vanhemmilla ei ole oikeutta lastensa omaisuuteen, mutta kirkkolaitoksella jostain syystä on. Kirkkolaitos vastustaa uskonnonvapauden toteutumista muun muassa tunkeutumalla julkisiin oppilaitoksiin ja julkishallinnon toimintaan. Esimerkiksi Ylen taannoin tekemässä kyselytutkimuksessa kävi ilmi, että lakiin kirjattua oikeutta kieltäytyä osallistumasta uskonnon harjoittamiseen ei kunnioiteta isossa osassa Suomen kouluja. Aito uskonnonvapaus tarkoittaa sitä, että kirkkolaitoksen yhteiskunnallisten eri oikeuksien pitkä jatkumo lopetettaisiin epäoikeudenmukaisena. Järjestäytyneet uskonnot on myös meidän yhteiskunnan laajuisia kiusaamiskoneistoja. Autoritääriset, ylhäältä johdetut uskonnolliset yhteisöt on vuosituhansia ylläpitänyt sosiokulttuurista pelon ilmapiiriä, joka on luotu puhumalla kadotuksesta ja Jumalan vihasta sekä sallimalla sosiaalinen eristäminen ja kiusaaminen psykologisena painostuskeinoina. Jos vaikkapa jossain meidän ministeriössä johtajat yksikantaa ilmoittaisi, että meillähän ei sitten naisia tänne oteta töihin, eikä varsinkaan johtajiksi, niin raastuvassa oltaisi alta aika yksikin. Yksikään uskonnollinen johtaja ei takuu varmasti kehtaisi julkisesti puoltaa sukupuolisyrjintää saati muuta koulu- tai työpaikkakiusaajien toimintaa. Paitsi tietysti silloin, kun puhutaan seksuaalivähemmistöjen yhteiskunnallisista oikeuksista, naispappeudesta, muista uskontokunnista tai taistellaan muuten vaan oman perusteettoman yhteiskunnallisen erityisaseman puolesta. Silloin valehtelu, mustamaalaaminen, kiusaaminen ja sosiaalinen eristäminen muuttuukin näille laupeuden lähettiläille yhtäkkiä hyväksyttäviksi keinoiksi pitää kiinni omista eri oikeuksista. Kaikista naurettavia väite, jonka mukaan Suomessa kirkko ja valtio on erotettu toisistaan. Valtiossa, jossa uskonmenot on näkyvä osa julkishallinnon toimintaa,
jossa valtio on uskontokunnille verorahaa keräävä välikäsi ja jossa yhdelle uskontokunnalle on annettu eri oikeuksia laatimalla sille aivan omat lait. Ei kirkkoa ja valtiota todellisuudessa ole erotettu toisistaan. Tässä valossa Suomi näyttäytyy enemmän teokratialta kuin sekulaarilta demokratialta. Tietyille uskontokunnille ojennetut eri oikeudet niin julkisrahoitteisissa kouluissa kuin muuallakin yhteiskunnassa on yksinkertaisesti väärin ja niistä tulisikin luopua välittömästi. Tämä ei ikävä kyllä tapahdu ennen kuin eri uskontokuntien jäsenmäärä tippuu merkittävästi ja just siksi kirkosta eroaminen on helpoin, merkittävin ja hyödyllisin tapa vaikuttaa tähän asiaan. Kun meitä suomalaisia on lapsuudesta asti aivopesty kirkon jäsenyyden autuaksi tekevään voimaan, niin moneen meistä on varmasti vaikeaa päästää tästä ajatuksesta irti. Omaa erohakemustani vuonna 2005 lähettäessä temppu tuntui isolta hypyltä tyhjän päälle, mutta aika todisti mun huolet täysin turhiksi. Kirkosta tai muusta organisoidusta uskonnosta eroaminen ei tarkoita sun uskosta, hengellisyydestä tai jumalasuhteesta luovumista. Niitä varten kun ei tarvita pappeja tai sulta rahaa kusettavia pyramidiorganisaatioita. Se ei myöskään tarkoita auttamisesta tai hyväntekeväisyydestä luopumista. Itse asiassa nää voit valita avustuskohteessa paljon paremmin, koska kirkon noin miljardin euron vuosibudjetista vaan noin 40 miljoonaa euroa menee suoraan avustustyöhön, josta siitäkin suurin osa on uskonnollista käännetystyötä, kuten lähetys- ja diakoniatyötä. Se ei tarkoita myöskään sun suomalaisuudesta tai suomalaisesta kulttuurista luopumista. Suomalaisten tapojen muuttuessa meidän kulttuuri ei lakkaa olemasta, vaan se vaan muuttuu. Ja tässä tapauksessa vielä erittäin hyvää suuntaa. Kirkosta eroaminen ei myöskään tarkoita häistä, hautajaisista, joulusta, muista juhlapyhistä, kummeudesta, kummesta tai mistään muustakaan suomalaisesta perinteistä luopumista. Uskonnoilla ei yksinkertaisesti ole näihin mitään yksinoikeutta. Kaikki elämän ilot ja surut on täysin mahdollista kohdata ilman kullalla silatuissa saarnastuoleissa rahamankuvaa pappissäätyä. Tuen vetäminen näiltä vääriltä profeetoilta tarkoittaa myös sitä, että muut ei enää ohjaile sun moraalisen kompassin neulaa, vaan sun pitää itse tietää, mihin se osoittaa ja miksi. Kirkosta eroaminen käy vaivattomasti ja nopeasti eroakirkosta.fin nettilomakkeen kautta. Nämä edellä luetellut yhteiskunnan maallistumisesta seuraavat edut realisoituu tulevaisuudessa riippuen täysin siitä, kuinka nopeasti suomalaiset vetää tukeensa kirkon erityisasemalta. Toivottavasti se tapahtuu mahdollisimman pian. Voi jumalauta. Ja auto, voi. Mikä vittu ruuhka tää. Helvetin helvetin.